Frau Marie Koskela. Sie wird uns mit einem Impulsvortrag zum Thema Sinnhaftigkeit von Städtepartnerschaften erfreuen. Vielen Dank, dass Sie gekommen sind und unser Jubiläum feiern. So, sehr verehrte Bürgermeister Köppen, arvoisa kaupunginjohtaja Eho, sehr geehrte Funktionäre und Aktive des Fördervereins, hyvät Riihimäen Saksa-Suomen seuran toimijat ja osallistujat. Sehr verehrte Herr Honorarkonsul Jokic, sehr geehrte Gäste, hyvät vieraat. Ich muss als allererstes sagen, meine beiden Vorredner haben mir schon einiges vorweggenommen. Ich werde auf einige Themen in meiner Rede auch hinweisen, weil das sind einfach die Kernpunkte oder Kernthemen zum Thema Städtepartnerschaft. Mä joudun toteamaan tuossa äskeisten puheiden aikana, että mun edeltävät puhujat jo ottivat esille vähän samoja teemoja kuin mä tulen mainitsemaan mun puheessa, mutta ne nyt vaan on niitä ydinasioita ystävyyskaupungitoiminnassa. Herzlichen Dank für die Einladung im Namen der Deutsch-Finnischen Gesellschaft und als eine ursprüngliche Riihimäkierin, auch in meinem eigenen Namen. Es freut mich sehr, dass ich als Bundesvorsitzende der Deutsch-Finnischen Gesellschaft ein Plädoyer für Städtepartnerschaften halten kann und damit vielleicht hoffentlich Gedankenanstöße und Ideen für die weitere Entwicklung auch dieser Städtepartnerschaft geben kann. Paljon kiitoksia kutsusta Bad Segebergiin sekä saksalais-suomalaisen seuran nimissä että myöskin syntyperäisenä riihimäkeläisenä omissa nimissäni. Iloitsen kovasti, että saksalais-suomalaisen seuran puheenjohtajana saan tämän tilaisuuden puhua ystävyyskaupunkitoiminnan puolesta. Ja toivottavasti annan näin impulseja ja ideoita myös tämän ystävyyskaupunkitoiminnan kehittämiseen. Wir feiern also heute 70 Jahre deutsch-finnische Freundschaft. Me juhlimme siis täällä tänään saksalais-suomalaisen ystävyyden 70-vuotisjuhlaa, joka syntyi, kun kahden kaupungin johtajat tapasivat ja saivat yhdessä mainion idean aloittaa nuorisovaihto kaupungiensa välillä. Väitän, että saivat tämän idean varmasti yhteisessä saunaillassa toisen oluen jälkeen, kuten useimmat Suomea koskevat mainiot ideat. Idean toteuttamisestahan sitten huolehti kuitenkin nainen. Ja sanonpa tässä vaan, että kaiken takana on nainen. Es waren die beiden Bürgermeister, damaligen Bürgermeister, die sich bei einer Bürgermeisterkonferenz kennengelernt haben und die wunderbare Idee hatten, Jugendaustausch zwischen den zwei Städten anzustoßen. Es war sicher in der Sauna, nach dem zweiten Bier, da kommen die besten und ideenreichsten Gespräche zustande, wenn es um Finnland geht. In die Tat hat aber diese Idee eine Frau umgesetzt. Und da sage ich nur, Reigen takana on nainen. Für die jetzt nicht in der finnischen Schlagerwelt sich auskennen, es ist ein sehr beliebtes Schlagerlied von dem Sängerduo Matti und Teppo, die singen, hinter allem steht eine Frau. Aber jetzt mal etwas. Was ganz wichtig ist, wir feiern hier nicht nur eine formelle Vereinbarung auf dem Papier zwischen den zwei Städten. Es geht um Verbindungen, die Grenzen überwinden, die das Miteinander stärken und Menschen zusammenbringen. Damit baut man Brücken der Verständigung, des kulturellen Austausches und der Zusammenarbeit. Und was immer wichtiger wird, der Geist der Solidarität und Freundschaft in eine Zeit wachhalten, in der die Welt zunehmend auseinander zu driften scheint. Von diesem Grundgedanken erzählen auch einige Zitate, die im Rahmen der vergangenen städtepartnerschaftlichen Begegnungen hier in Bad Segeberg gesagt wurden. Aus der Berichterstattung habe ich einige solche Zitate mir notiert. Bei der Gründung oder in dem Gründungsjahr 1954 wurde gesagt, die Jugend baut an einem neuen Europa. Zum 25-jährigen Jubiläum 1978 hieß es, wir haben eine echte Brücke der Freundschaft zueinander gebaut. Zum 30-jährigen Jubiläum 1984
Da wurde berichtet von einem Zitat: Wichtig ist die ständige Begegnung, das sich verstehen und tolerieren. Sie tragen auf unterste Ebene zur Völkerverständigung bei. Und zuletzt zum 40-jährigen Jubiläum 1994 zwischen unseren Städten geht eine breite Spur der Freundschaft über das Wasser der Ostsee. On hyvin tärkeää todeta, että nyt ei juhlita jotain kahden kaupungin välistä muodollista sopimusta paperilla, vaan nyt juhlitaan rajoja ylittäviä yhteyksiä, jotka luovat puitteet konkreettiselle kanssakäymiselle, kulttuurivaihdolle ja yhdistävät ihmisiä. Näin rakennetaan ymmärryksen, yhteistyön ja suvaitsevaisuuden siltoja. Ja näin myös pidetään yllä solidaarisuuden ja ystävyyden henkeä, joka on hyvin tärkeä nykymaailmassa, jossa kansat näyttävät osittain enemmän tai vähemmän ajautuvan erilleen. Tästä perusajatuksesta kertovat myös kommentit menneistä ystävyyskaupunkitapaamisista täällä Bad Segeberissä. Perustamisvuonna sitaatti oli: nuoriso rakentaa uutta Eurooppaa. 25-vuotisjuhlassa 1978 todettiin: me olemme rakentaneet aidon ystävyyden sillan. 30-vuotisjuhlavuonna 1984 oli sitaatti: tärkeää ovat jatkuvat tapaamiset, molemminpuolinen ymmärrys ja hyväksyntä. Niihin perustuvat ruohonjuuritasolla kansojen välinen yhteisymmärrys. Ja 40-vuotisjuhlavuonna 1994 kaupunkiemme välillä kulkee Itämeren yli ystävyyden leveä polku. Zu was allem die Idee der Freundschaft und deren Umsetzung über die Jahre geführt hat, ist unglaublich. Es sind Begegnungen, Zusammenkünfte, Besuche, gemeinsame Auftritte, Ausstellungen, Feierlichkeiten und. Es zeigt also, dass Städtepartnerschaften nicht nur abstrakte Projekte sind. Sie sind lebendige Netzwerke von Menschen. Sie bringen Menschen zusammen, Schüler, Lehrer, Unternehmer, Künstler, Wirtschaftler und viele andere. Städtepartnerschaften inspirieren uns, neugierig zu bleiben und über den eigenen Tellerrand zu schauen. Sie öffnen Türen für den Jugendaustausch, für Bildungsprojekte, für gemeinsame Kultur- und Sportveranstaltungen und wirtschaftliche Zusammenarbeit. Diese Begegnungen bereichern nicht nur das Leben der Beteiligten, sie fördern auch den Frieden, wie schon mal die Vorredner auch festgestellt haben. Denn je mehr wir uns kennenlernen, desto weniger Raum bleibt für Vorurteile, Misstrauen und Feindseligkeit. Mihin kaikkeen tämä ystävyyden idea ja sen toteuttaminen on johtanut, on jotakuinkin uskomatonta. Tapaamisia, kokoontumisia, vierailuja, yhteisiä esiintymisiä, näyttelyitä, juhlia ja niin edelleen. Tästä voi nähdä, kuinka ystävyyskaupunkitoiminta ei ole vain abstrakteja projekteja, vaan se on eläviä yhteyksiä ihmisten kesken ja verkostoja. Se tuo yhteen oppilaita, opettajia, yrittäjiä, taiteilijoita, tutkijoita ja paljon muitakin. Ystävyyskaupunkitoiminta inspiroi olemaan utelias ja katsomaan asioita oman reviirin ulkopuolelta. Se avaa ovia nuorisovaihdolle, opetusprojekteille, yhteisille kulttuuri- ja urheilutapahtumille sekä yritystalouden yhteistyölle. Kaikki tämä ei vain rikastuta osallistujien omaa kokemusmaailmaa, vaan on myös rauhan asialla. Koska mitä paremmin tunnemme toisemme, sitä vähemmän jää tilaa ennakkoluuloille, epäluottamukselle ja vihamielisyydelle. Auch bei den Herausforderungen der Zukunft kann so eine Partnerschaft bei der Lösungsfindung helfen. Es sind ja viele gleiche Themen, mit denen die Städte sich heutzutage in Finnland und in Deutschland beschäftigen müssen. Es sind ja öfters die Städte, die innovativ vorangehen, nicht unbedingt nationale Regierungen. Partnerschaften bieten die Möglichkeit, voneinander zu lernen. Wie schaffen wir es, den öffentlichen Nahverkehr umweltfreundlicher zu gestalten? Wie verbessern wir unsere Bildungsangebote? Wie gestalten wir Städte, die sozial gerecht und lebenswert für alle sind? Wie können die Städte sich gegenseitig in wirtschaftlichen Fragen unterstützen? Kaupunkien välinen ystävyys voi myös auttaa tulevaisuuden haasteita kohdatessa ja etsiessä niihin ratkaisuja. Monet teemoista, joiden kanssa kaupungit kamppailevat nykypäivänä, ovat samoja sekä Saksassa että Suomessa. Ja usein ne ovat juuri yksittäisten kaupunkien liikkeelle panemia uudistuksia ja innovaatioita, joilla maailma viedään eteenpäin, ei välttämättä maiden hallituksen tekemiä päätöksiä. Kaupunkiystävyys tarjoaa mahdollisuuden oppia toinen toisiltaan. Kuinka saada julkinen liikenne toteutettua ympäristöystävällisemmin? Kuinka saada parannettua opetus- ja koulutustarjontaa? Miten tehdä kaupungeista kaikkia yhtä lailla palvelevia ja hyvinvoivia?
miten kaupungit voisivat auttaa toisiaan talouden kysymyksissä. Doch die Partnerschaften, die geschehen nicht von selbst. Sie brauchen Engagement, Unterstützung und vor allem Leidenschaft. Jede Generation muss ihre eigene Verantwortung übernehmen, den Rahmen aufrechtzuerhalten und zu stärken, sowie mit den neuen Ideen und Projekten zu füllen. Man darf sich nicht auf den ausruhen, was vor einem getan wurde. Es muss aktiv daran gearbeitet werden, diese Partnerschaften zu pflegen und ihnen neue Impulse zu geben. Täytyy muistaa, ystävyyssuhteet ei synny itsestään. Niiden syntymiseen ja ylläpitämiseen tarvitaan sitoutumista, omistautumista, tukea ja ennen kaikkea sisäistä innostusta. Jokaisen sukupolven täytyy ottaa vastuu itselleen luotujen puitteiden ylläpitämisestä, vahvistamisesta ja niiden täyttämisestä uusilla ideoilla ja projekteilla. Ei voi vain odottaa, että ystävyys jatkuu ja pysyy yllä tähän astisella tai siihen astisella panostuksella, vaan sen eteen on aktiivisesti tehtävä työtä ja annettava uusia impulseja. Was also klar ist, Städtepartnerschaften sind mehr als nur Verträge. Sie sind ein Bekenntnis zu einer Welt, in der Freundschaft, Respekt und Zusammenarbeit über Grenzen hinweg möglich ist. Und sie sind heute wichtiger denn je. Und wenn wir schon über Finnland sprechen, muss man auch das Thema Glück erwähnen. Was macht denn glücklich? Generell wird gesagt, es macht glücklich, wenn man sein eigenes Leben in die Hand nimmt, es aktiv gestaltet und das Beste aus allen Situationen macht. Oder wenn man mit einer guten Absicht etwas Konkretes geschaffen hat, was geplant hat. Also kann ein aktives Gestalten einer Städtepartnerschaft auch glücklich machen. Kristallinkirkkana yhteenvetona totean, ystävyyskaupunkitoiminta ei ole vain allekirjoitettuja sopimuksia, vaan ennen kaikkea sitoumus maailmaa, jossa ystävyys, kunnioitus ja yhteistyö on mahdollista yli rajojen. Ja tämä on tänä päivänä tärkeämpää kuin koskaan. Ja kun kerran puhutaan Suomesta, niin täytyyhän se teema onnikin mainita, mikä sitten tekee onnelliseksi. Yleisesti sanotaan, että onnelliseksi tekee, kun ottaa oman elämän käsiinsä, tekee sitä aktiivisesti omanlaisensa ja käyttää eri tilanteiden tuomat tilaisuudet hyväkseen. Tai kun hyvillä tarkoitusperillä toteuttaa jotakin konkreettista ja kestävää. Näin ollen tekee myös ystävyyskaupunkitoiminnan aktiivinen toteuttaminen onnelliseksi. Ich gratuliere beide Städte sehr herzlich zum Jubiläum und wünsche noch viele weitere Jahre Partnerschaft, voller Begegnungen und Austausch. Onnittelen sydämellisesti molempia kaupunkien juhlavuoden johdosta ja toivotan monia jatkovuosia täynnä kohtaamisia ja kanssakäymistä. Kiitos. Dankeschön.